Yeah.
Thank you.
Hiihamäki, suuret onnittelut Suomen mestaruudesta ja komea nousu aikuisten sarjaan. Tänään jäi kovia nimiä taakse. Miltä tuntuu? Hyvältä tuntuu, kiitos vaan. Että toki viime vuonna jo nousi aikuisten sarjaan, mutta tänään oli kyllä hyvä kulku ja olen sen aistinut tässä jo jotain kauan jälkeen, että kunto on menossa niin kuin paremmaksi. Sä taidat myös pitää näissä maastoista nimenomaan. No, varmaan joo, mutta mulla on nyt viimeiset 2 kautta niin vaan ajoittunut se kunto tänne syksylle eri syistä. Ja kyllä mä niin tällä hetkellä juoksisin radallakin aika lujaa mä luulen. Paljon tietysti loukkaantumisia ollut paljon taustalla. Joo, no viime kesänä oli varastorautaarvat, ferritiini tosi matalalle ja oli 13 ja tuli semmonen sippaaminen joka kisassa, vaikkei se vauhti niin kummoiselta tuntunut oikein missään kisassa, mutta kun ei ole vaan rautaa, niin ei sitä jaksa juosta. No kerro tästä kilpailusta vielä muutama sana. Tätä oli erinomaisen hieno seurata. Se oli ensin 4 kauppa ja sitten 2 kauppa. Kerro omia ajatuksia reitin varrelta, minkälaisia taktisia ratkaisuja siinä pohdit? No siinä vähän katoi säännöllisin väliä, että ketä on mukana. Ja sitten se oli ihan helpotus, kun Vattulainen kova kirjimies ja miksei Järvenpääkin niin putosi siitä. Ja kaikella kunnioituksella Transandille, mutta vaikka en mäkään mikään nopea on, niin kyllä mä uskon, että mulla on niin kuin lopussa enempi vauhtia sitten, että